Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille. And welcome into our recording. Ja toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi nauhoitukseen. This is our Sacred Pentagram Full Moon Approach broadcast in recording. Ja tämä on meidän Pyhän Pentagrammin täyden kuun lähestymisen nauhoite. Because we cannot broadcast at this time, but that we have informed you, so this is coming for you now as a recording. Nyt emme pysty tekemään tuota lähetystä tuohon aikaan, mitä sanoimme, siksi tuon nauhoite tulee nytten. So yesterday we had full moon in Pisces, eilen meillä oli täysikuu kaloissa. And today we have a very special day. Ja tänä päivänä meillä on erittäin erityinen päivä. We are concentrating in the idea of registration. Keskittäydymme nyt tänä päivänä tuohon ideaan rekisteröiminen. And it is that we as a group need to learn certain things. This is the teaching by DK, who is teaching us of these steps after the full moon. Ja tämä opetus tulee mestari DK:lta, joka opettaa meitä, kuinka meidän tulisi täyden kuun jälkeen toimia. So we need to be very aligned with a group. Meidän tulisi olla erittäin virittäytyneessä tilassa ryhmän suhteen. And still be aware that we are needed, ja olla hereillä siinä, että meitä tarvitaan. I'm not going now into the details or anything into the ideas of Pisces as a sign. En mene nyt noihin ajatuksiin, mitä kalat ovat merkkinä. Just remember that when one tries to get understanding about the energy of Pisces, that there is this movement to two direction. Mutta muistakaamme, että kun pyrimme ymmärtämään jotakin tästä merkistä kalat, että siinä on tuo kaksisuuntainen liike. DK says, mestari DK sanoo, each group, whether it is the hierarchy, the new group of observers, or mankind itself, is wrestling with its own interior problem of response, of recognition, or of responsibility. Siis jokainen ryhmä, onko se hierarkkinen tai uusi maailmanpalvelijan ryhmä tai itse ihmiskunta, painii omilla sisäisillä vastauksen, tunnustamisen ja vastuu ongelmillaan. Each also is actuated by an outgoing movement in two direction. Jokainen myös pysyy liikkeessään ulospäin olevalla kaksisuuntaisella liikkeellä. And this is interesting for us to also understand that the hierarchy itself is also in its own level having problems like we have here. Of course not similar, but anyway from their perspective they have also things to be solved. On mielenkiintoista huomioida, että myös hierarkia omalla tasollaan, sillä on omia ongelmiaan, joita heidän tulee sitten saada käsitellyksi ja ratkaistuksi. Towards that which is higher and which indicates a better and more spiritual future, with all that implies, and also towards that which is rooted in and related to the past, which is crystallizing, reactionary, blind, and its selfishness and materiality. Kohti sitä, mikä on korkeampaa ja joka tarkoittaa parempaa ja henkisempää tulevaisuutta.
kaikkea, mitä se tarkoittaakin, ja myös kohti sitä, joka on juurrutettu menneisyyteen ja liittyy siihen, mikä on kristallisoitunut, reaktiivista ja sokeaa sen itsekkyydessään ja aineellisuudessaan. And which is implemented to retain the old things, which should pass away and to fight that which is new. Ja joka on toteutettu säilyttämällä vanhat asiat, mutta joiden tulisi kadota, ja taas puolestaan taistelevat sitä vastaan, mikä on uutta. How can we understand that in the point of hierarchy? Kuinka me ymmärrämme tuon hierarkian suhteen? That is very interesting to contemplate. Ja sitä on mielenkiintoinen todellakin pohdiskella. But this energy which is moving to two direction is challenging us. Mutta tuo energia, joka kulkee kahteen suuntaan, on todellakin, joka haastaa meitä. There is this fish which is swimming to the north. On tuo kala, joka ui kohti pohjoista, which is indicating the soul, which is aiming all the time towards the eternal sun. Ja tuo pohjoiseen uiva kala on juuri se, joka havittelee ikuista päivänvaloa. And then the other one, which is swimming along the horizon, is or horizontal level, is that which is indicating the mass consciousness or that which is the personality. Ja sitten tuo kala taas, joka ui horisontaalisesti, ilmentää massatietoisuutta ja tuota persoonamme. There is a battle going on between these two. On tuo taistelu, mikä on menossa näiden kahden välillä. And if you think the symbol of the Pisces, that we have that band, which is indicating the band between these two, we have one line, but it could be drawn also that there are two lines, because there are those very different ways of participating in life when this the higher and the lower is battling with each other. Ja tietysti voisimme tuon kalojen symbolin piirtää kahdella viivalla, koska se on niin olennainen osa, että kalat kulkevat tai kaloissa taistelee nuo kaksi keskenään. And that's why when we have the time of the Pisces, let us remember that we try really hard. Let us try to find what is the higher Pisces. Todellakin kalojen aikana pyrkikäämme vastaamaan tuohon, mikä on tuo korkeampi kalat. Thus we will find the Christ. Sillä täten me löydämme Kristuksen. Christ is the Neptune in Pisces, the special ruler. Kristus on Neptunus, tuo erityishallitsija kaloissa. As also that let us remember that this time of Pisces is the most wonderful time of contemplating, meditating, pondering upon. Tämä kalojen aika on mitä mainiointa mietiskelyn ja pohdiskelun aikaa. This energy makes us sensitivity towards the soul and the spirit. Ja tämä energia tekee meidät herkäksi kohti sielua ja henkeä. And in that sense we can always imagine the Christ, how the Christ is for us, this figure, the sensitive being in spiritual sense. Ja voimme aina ajatella Kristusta, koska Kristus on meille malliesimerkki Kristuksesta, malliesimerkki olennosta, joka on
herkkä henkiselle puolelle elämää. This is also the time of Lent. Tämä on myös paaston aikaa. To go within, kääntyä sisäänpäin. And refrain from everything which is not needed for the soul. Ja jättää taakseen kaikesta siitä, mikä ei kuulu sieluelämään. And also when we meditate, we remember that Pisces takes from all signs, and that's why it is so important time to make a synthesis from that which is past. Muistamme, että kalat ottavat kaikilta merkeiltä ja juuri sen tähden kalat auttavat meitä tekemään tuon synteesin kaikesta siitä, mikä on menneestä. And also then create this or prepare oneself for the new ja siten valmistaa itseään tuota uutta sykliä varten. So we can align with these energies of Pisces which are helping us during the sacred time of the full moon. Virittäydymme niihin kalojen energioihin jo tässä pyhän täydenkuun aikana. And also the sacred time of the Lent. Ja myöskin tuon pyhän paaston aikana. Let us now align with the group around the planet. Virittäytykäämme nyt ryhmään ympäri planeetan. And we strengthen the band between the sisters and the brothers. Ja vahvistamme sitä sidettä, joka on sisarten ja veljen välillä. Let us now align with our triangles. Virittäytykäämme myös kolmioihimme. And we align with the great pattern of the five-pointed star, the sacred pentagram in the skies, which is formed by the planet Venus, Sri Lakshmi, and our planet Earth and the Sun. And that can be looked as five-petaled rose as well. Ja sitä voidaan myös katsoa viisisakaraisena tai viisiterälehtisenä ruusuna. This is formed during the 8 years. Ja tämä muodostuu 8 vuoden aikana.
And we are aware that we are forming this 5-petaled rose together. Olemme tietoisia, että punomme tuota 5 terälehtistä ruusua. That is our symbol. Tämä on meidän symbolimme. And we are building the chalice of Christ consciousness on the mental plane. Rakennamme Kristustietoisuuden maljaa mentaaliselle tasolle. By sounding our sacred names, lausumalla meidän pyhänimeämme 108 times, 108 kertaa. For this month we have a name Hemammalini, having golden garlands. Ja tällä kuukaudelle nimi on Hemammalini, hänellä jolla on kultainen seppele. The one who is victorious. Tuo olento, joka on voitokas. So let us now sound 108 times our sacred name. Ja nyt lausumme tuon pyhän nimemme 108 kertaa with the name Hemammalini. Ja tuon nimen Hemammalini kanssa.
Let us now visualize the sacred pentagram above the group in indigo blue color. Näkäämme nyt ryhmän yläpuolella pyhä pentagrammi indigon sinisenä. See in the center of the indigo star appearing an indigo blue rose. Näe indigon sinisen tähden sisälle ilmaantuva indigon sininen ruusu, under which the group stands, jonka alla ryhmä seisoo. Facilitate the growing realization of the group's accomplishment. Käy mielessäsi ryhmän saavutusta by adopting an inner attitude of registration. Saavuttamalla sisäinen asenne, jossa rekisteröit. By the mind, mielen avulla. Of that which group soul has sought to impress, siitä mitä ryhmän sielu on pyrkinyt ilmentämään, at the moment of attempted and achieved contact. Sillä hetkellä, jolloinka saavutettiin kontakti. And that was in the time of the full moon. Tämä oli täyden kuun aikana. So let us now register. Rekisteröikäämme nyt. Can we register within of that achievement? Pystymmekö rekisteröimään sisäisesti tuota saavutusta? Hold that within your heart. Pidä se sydämessäsi. And guard that. Ja suojaa sitä. This is what we ought to study during the full moon time, that how the group is succeeding. Tämä on sitä, mitä meidän tulisi myös opiskella täyden kuun aikana, kuinka ryhmä saavuttaa and how we are in living inner connection, contact with the hierarchy. Kuinka me olemme elävässä sisäisessä yhteydessä hierarkiaan and with the Christ ja Kristuksen kanssa. We are rehearsing sensitivity. Harjoitutamme itsessämme
herkkyyttä. We rehearse our ability to be consciously available. Harjoitutamme itsessämme sitä, että olemme tietoisesti vastaanottavia ja läsnä. Now we will go for a while into silence. Nyt menemme hetkeksi hiljaisuuteen. And we reflect in silence the themes of the month of Pisces. Me pohdiskelemme kalojen kuukauden teemoja. And some words for you and for us. Tässä muutamia avainsanoja. The Father, the Spirit, Isä, henki. Gratitude for all that we have learned. Kiitollisuus siitä, mitä me kaikkea olemme oppineet. Gather your experiences of the year into one synthetic whole. Kerää kaikki kokemuksesi menneestä vuodesta yhteen synteettiseen kokonaisuuteen. Saving the children of God in the world. Pelastaen Jumalan lapset maailmalla. The name is Alpha and Omega. Ja nimi on Alfa ja Omega. And let us meditate now in silence. Me pohdiskelemme nyt hiljaisuudessa parin minuutin ajan.
And we visualize the band of brothers and sisters onward move. Ja näemme, että sisarten ja veljen nauha vain kulkee eteenpäin and has its goal ja pitää määränpäätä mielessään the father's home. I leave the father's home and turning back I save, we say in Pisces. Minä jätän isäni kodin ja kääntyessäni takaisin minä pelastan. And we see how the sisters and brothers are saving on the way. Ja näemme kuinka sisaret ja veljet pelastavat matkallaan. And now let us sound the great invocation. Ja nyt lausukaamme suuri invokaatio. Within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth from the point of love. The center where the will of God is known. Let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know. Center which we call the race of man. Let the plan of love and light work out, and may it seal the door. Let light and love and power restore the plan on earth. Let light and love and power restore the plan on earth.
and blessings, siunaukset. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, rakkaat sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. May our blessings pour out to the world, into all kingdoms. Vuodattukoon siunauksemme kaikkiin luomakuntiin. To all living beings, kaikille eläville olennoille. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat sisarit ja veljet. So tomorrow we will have the last during this full moon, the last sacred Pentagram full moon broadcast. Ja huomenna sitten meillä on tuo viimeinen tähän täyden kuun aikaan kuuluva lähetys. And it's going to be at 8 p.m. GMT. Ja se on kello 10 Suomen aikaa. So it is a little bit later. Ja se on vähän myöhemmin. So we welcome you to participate with us. Ja toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi taas huomenna. We have some changes coming. So the Ask Project programs are postponed for this week and all the other, except tomorrow's Sacred Pentagram Full Moon Approach broadcast. But all the others are now postponed because today, I think it is going to be today that you are going to receive a letter from us and the changes which are related to the conference. Tänä päivänä varmasti saatte kirjeen meiltä, jotka liittyvät sitten noihin muutoksiin konferenssin osalta. And because of these changes and all that what has to be then prepared and start to do all kinds of things. That's why our hands are going to be full and our plates full, so that's why this week we cannot offer the broadcast and the webinars. Ja juuri sen tähden, että kätemme tulevat olemaan täynnä työtä näiden järjestelyjen suhteen, niin meillä ei ole tällä viikolla lähetyksiä muuta kuin huominen Pyhän Pentagrammin lähetys. So we thank you so much for your participation. Kiitämme jälleen kerran osallistumisestanne and let us be strongly united during this beautiful sacred time in Pisces and the nearing Easter. Ja pitäkäämme rivit vahvoina tämän kauniin täyden kuun aikana sekä myös tuon lähestyvän pääsiäisen takia. And now namaste, dearest friends. Nyt namaste täältä etelästä.